Tervetuloa takaisin. Uiske. Uudestaan. Noin. Nyt eteenpäin. Paino jalalta toiselle. Sitkeästi. Purkaa hammasta yhteen, jos sattuu, mutta eteenpäin. Teidän on jatkettava eteenpäin. Ne, joilla ei ole sisua, jäävät pyörätuoliin. Jatkakaa eteenpäin. Paino jalalta toiselle. Eteenpäin. Tämänkaltaisissa kallonvammoissa, joihin vielä liittyy pitkä tajuttomuus, kooma. Tyypillisiä jälkioireita voivat olla unihäiriöt, masennus, epätodellisuuden tunne, amnesia. Aika myöten oireet tavallisesti häviävät. Saatte reseptin tuohon päänsärkyynne. Sosiaaliturvatunnus. Olen kirjoittanut teille 3 kuukauden toipumisloman. Välttäkää stressiä ja hermostumista. 7 kuukauden unen jälkeen pään on annettava tottua käyttöön. Jälkitarkastuksesta tulee ilmoitus. Jos jotain ongelmia ilmaantuu, voitte koska tahansa ottaa yhteyttä minuun. Täällä teette? Häipykää! Ennen kuin mieheni, minun mieheni on käymässä kellarissa. Jos te yritätte jotakin, minä haluan huutaa. Täällä on ohuet seinät. Apua! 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 No mutta. Taiteilija itse. Mitä joku ämmä tekee mun asunnossa? Niin että mitä? Sitä! Että siellä on joku vieras ämmä. Mun asunnossani. Tavaroineen päivineen. Ei muuta. Onkohan nyt niin, että on taas tullut ryypättyä rajumman puoleisesti? Kun on mennyt tämä muisti. Alkaa pätkiä ja pahasti. Ei muistu viime kesä mieleen. Ja muutto maalle. Maalle? Ei muistu. Voi voi. Mihin maalle? Tulkaa nyt sisään. Mulla on jääkaapissa muutama maa ollut. En sietä. Mihin helvetin maalle? Taiteilija oli päättänyt muuttaa maaseudun rauhaan. Ryyppääminen kosmoksessa oli alkanut tympiä. Maalaustyö kärsi. Oli ihan raitistuttu. Nyt sitä sitten on taas retkahdettu. Hankkikaa eukko. Siihen se tyssäs minunkin juominen.
Anteeksi. Tiedättekö te, missä päin mahtaa olla linja-autoasema? Kiitos vaan avusta! Helsinkiläiset. Kihlakunnan rekisteritoimisto. Pieni hetki. Kai Henrik Merilä, muuttanut 6.6.87. Hetkinen. Joo. APJ 958, siinähän se. Me itse asiassa jäämme odottamaan päätöstä siitä, korjataanko auto vai haluatteko te korvauksen rahassa. Uudet autot joko korjataan tai asiakas saa vastaavan tilalle. Nämä vanhat huonokuntoiset autot ovat hieman ongelma. Mitä on? Ei. Tarvitaanko apua? Paljonko tuosta saa? Yhtiömme arvio on 22 000. Ja no kyllä sillä auton saa. Sopiiko? Joo, 30. Hei, tuo vielä yksi. Huomenna sitten taas. Ai niin. Maisteri katsoo peiliin. Hei, jos sä annat mulle yhden keskarin nyt, niin mä annan sulle viikonloppu. Eiks teinitytöiltä enää lohkee? Ai niin, koulussahan on kesäloma jo. Jo kauan sitten keski-ikään yltäneen baariaploisen äänessä kuusi kateus. Seksi oli hänelle enää pelkkää kutinaa. Juos se lasi tyhjäksi, ala vetää. Se muuten näkyy naamasta, kun lakkaa saamasta. Kolmekymmentä, ysi kutosta. No mutta päivää! Saisiko se olla muuta? Voitteko te sanoa, missä päin täällä on Villa Granbacca? Siellähän se missä ennenkin. Siis missä? Taiteilija on pilautuudella. Onko ylipystytty, kun ei enää tunneta? Palkoinen, älä rahjaa. Vai onko tultu niin raittiiksi, että kaljaa jotenkin häiriin? Lähtisit jo. Painu helvettiin. Ja kerro terveisiä. Moi. Päivää, opettaja. Eikös nyt ole pienten tyttöjen kotiinmenoaika?
Kenekäs kotiopettaja mahtaa tarkoittaa? Ysi ysiä. 30. Tuutsä Kasimir illalla Hirvihovin diskoon? Tuutsä? En mä tiedä. Miks et sä tulis? Mulla on iltavuoro. Tunny. Jos mä sit tuun. Ai jos sä meet Hirvihoviin, on meidän pakko mennä motelliin. Ei me hullujen kanssa haluta bailata. Hei, kato vähän! Se valuu! Hullu! Kusipää tirkistelijä, kyllä me tiedetään sun iltahiiviskelys. Kasimir, sano missä Nina Sundell on! Jättäkää Kasimir rauhaa! Ajoin kai sumussa harhaa ja bensa loppu. No, kun hätä on suuri, niin on poliisi lähellä. Ei, mutta sehän on... Tehän olette se taiteilija, joka viime kesänä ajoi itsensä melkein hengiltä. Onneksi saatiin ambulanssi heti paikalle ja teidät tuonne aluesairaala. Mehän sitä silloinkin satuttiin ensimmäiseksi paikalla. Kiitoksia vaan. Eipä kestä. Näin jälkikäteen. Merillä. Kankainen nimismies. No hei poika, otapa sieltä sen varakanisteri ja loroita tähän kotteroon, että saadaan mies taas tien päälle. Vai pitäisikö lähteä saatille? Että te taas nukahda rattiin. Ihan suora tie. Ei mitään jarrutusjälkiä ja autot uusan nuuskana ojan pohjalla. Niin siinä käy, kun rattiin nukahtaa. Siltä tieltä ei voi eksyä. Kiitos.
edeltäjänne, niti Laurila, hän piti salitsanvoidetta parhaana minulle. Kummatkin ovat yhtä tehokkaita. Tämä dolemidon on kotimainen ja huomattavasti halvempi. Ja huonompi. Halpa tarjouksilla myydään sekundaa, joka muuten jäisi varastoon pilantumaan. Haluan salitsania. 62 markkia. Hävitön hinta. Minun täytyy puhua apteekkarille ja... Mikäs hänelle tuli? Katso teitä kuin aavetta. Niinpä taisi. Pieni hetki, katso löytyykö tätä. Päätavaton. Taiteilija Merillä. Minä kun jo luulin, että... Miten on vointi? Huono. Huono. Mikäs ihme se on? Jaarun. Odota hetki. Minä menen toiselle puolelle. Minä tulen takaisin. Jutellaan. Meillä ei näin vahvoja särkylääkkeitä löydy varastosta, mutta tilaamalla saadaan parin päivän sisällä. Mihin voin ilmoittaa, kun lääke on tullut? Minä asun Villa Grahamakassa. Näkemiin. Näkemiin. Kyllä minä ymmärrän. Paljonko? Hyvä on. Minä toimitan. Nähdään. Tämäpäs hyvin sattui. Ei tarvitse postittaa laskua. Laskua? Niin, tätä viime kesästä. Se kun sattuneesta syystä on jäänyt maksamatta. 2350 markkaa 40 penniä. Täsmälleen. Niin summa voi tarkastaa vastakirjasta ja lähetyslistoista. Meillä kyllä palvelu pelaa. Tarkistakaa ja tuokaa kun tulette ostoksille. Ja tilihän pidetään auki. Jos sopii. Halo? Halo?
Halo? Taiteilija Merilä. Täällä puhuu Kerstin Sundell. Maalaattehan te myös muotokuvia? Taiteilija Merillä, taas tavattiin. Kartanoon. Kyllä. No, komea paikka. Siltä näyttää. Taiteilija Merilä. Odottakaa. Rouva tulee kohta. Von Klingenborg. Mieheni esi-isä. Hänet hirtettiin maanpetoksesta. Mielenkiintoinen. Sähän oli jotakin juotavaa. Märtta! Minä otan viskin. Miehenä tulee pian. Entä sitten? Te halusitte muotokuvan. Kenestä? Muotokuva on lahja miehelle, niin se... Sen pitää olla yllätys. Sellainen tuskin pysyy salaisuutena. Teidän pitäisi käydä ateljeessa useampia kertoja. Ei muotokuva ole minusta. Se on tyttärestäni. Kiitos. Voisinko minä tavata hänet ennen kuin otan työn vastaan? Valitettavasti. Se on mahdotonta. Tyttäreni Niina katosi vuosi sitten. Poliisi epäilee hänen karanneen ulkomaille. Niina ei oikein tullut toimeen isänsä kanssa ja hän katosi jo aikaisemminkin ja silloin hänet löydettiin Kööpenhaminasta. Uskotteko te vaistoon? Minä tiedän, että Niina on kuollut. Olen tiennyt se jo kauan sitten. Ainahan on toivoa, jos... Maalaatteko te sen taulun? Onko teillä valokuva hänestä? Kerstin! Sinun piti pysyä huoneessasi ja levätä. Niinhän me sovimme. Kuka te olette? Taiteilija Kai Merilä. Merilä? Oletteko te se kuvaveistäjä sieltä Kraanpakasta? Minä olen taidemaalari. Ralf, minä ajattelin, että me voisimme hankkia tänne jotakin uutta taidetta. Piristykseksi vai? No, puhutaan sitä sitten myöhemmin. Oli hauska tutustua. Me palaamme asiaan. Märtta, saata vieras ulos.
uusi kuriiri vai? Minä suljetutan sinut laitokseen. Rouvan päähänpistoihin ei tarvitse suhtautua vakavasti. Päähänpistoihin? Kuten muotokuvaan. Herra Sundell määrää täällä asioista. Niina Sundell on kielletty aihe. Hänestä ei edes puhuta. Minun asiakkaani on kyllä rouva Sundell, ei herra. Rouva ei omista mitään. Näkemiin. Onko täällä ketään? Anteeksi, että säikytin. Koputtelin kyllä ulkoven aikani, mutta kun mitä ei kuulunut, niin tuli sisälle. Ovi oli auki. Apteekkari Jaaro lähti teille tämän. Se on vastaava särkylääke kuin siinä reseptissä. Kiitos. Tästä oli nyt kovasti vaivaa. Mitä vielä? Yhdistin tämän pyörälenkkiini. Niin että... Maistuisiko kahvi? Kun talossa on nyt sähköäkin. Minä juon teetä. Sitä vartenhan teillä on tuo maakellari. Se on ihan yhtä hyvä kuin jääkaappi. Siihen ei ole avainta. Mikä huvittaa? Mietin, mitä uskovainen vuokraemäntäni sanoisi, jos tietäisi, että olen autiossa huvilassa tuntemattoman miehen kanssa. Mitä hän sanoisi? Hän sanoisi, että olisi oma vikani, jos mulle kävisi huonosti. Miehet kuuluvat sellaisia. Millaisia? Ainakin epäkohteliaita, kun eivät esittäydy. Merillä. Kai. Kai? Ettekö ole varma? Laura Pietinen. Hauska tutustua. Täältä sitten näyttää taiteilija-ateli. Mä oon kyllä pettynyt. No. Missä on punaviinipatonki alastamalla? Kuka?
Kuka hän on? Sattuiko? Lampu ei varmaan kestänyt, kun virta kytkettiin talven jälkeen. Sinä naarmu. Sirpaleet tietävät onnea. Kello on varmasti paljon. Kiitos teestä ja paukusta. Ensi kerralla minä tarjoan. Ensi kerralla? Niin. Miten on? Synkkä. Mä voin heittää sut kyllä. Kyllä mä pärjään. Mulla on kissan silmät. Mikä nyt? Rengas meni. Itse asiassa olen kovin iloinen kyydistä. En tunne vielä hyvin paikkakuntaa. Muutin tänne Lahdesta talvella. Melkoinen elämänmuutos tulla pikkupaikkaan. Kaikki on niin sisäänlämpiävää. Ihmisiin on vaikea tutustua. Millaisia nämä todellisuudessa ovat? En minä tiedä. Selvä paikkakuntalainen. Anteeksi, että kysy. Mitä nyt? Näetkö sinä? Minkä? Hänet.